kansalaiset. Krimin tilanne ja Itä-Ukrainan yllä leijuva uhka on tuonut sodan vaaran taas Eurooppaan. Ja me olemme osa Eurooppaa. Vaara koskee myös meitä suomalaisia. Olen vedonnut avoimella kirjeellä Venäjän presidenttiin Vladimir Putiniin. Kyyniköiden mielestä ehkä naivi ele, mutta kaikki keinot on nyt käytettävä. Ortodoksipappina ja rippi-isänä en pelkää puhutella uskonveljiä. Suomen kansan valitsemana Euroopan parlamentin jäsenenä en pelkää puhutella naapurimaan päämiestä. Tänään sain puhua ryhmäni puolesta parlamentissa myös Venäjän ihmisoikeustilanteesta. Kirjeeni kuului näin. Hyvä Vladimir Vladimirovich, lausun tämän varoituksen sanan teille Venäjän vilpittömänä ystävänä, sen kulttuuria ja hengellistä perintöä arvostavana suomalaisena. Varmaankin koette, että teitä uhataan. Naton laajenemin pelottaa monia Venäjällä. Meillä Suomessa on perinteisesti kunnioitettu Venäjän tunteita tässä asiassa. Olen itsekin sillä kannalla, että Nato on vanhentunut väline hoitaa asioita Euroopassa. Krimin kyyninen kaappaus keskellä Ukrainan hätää muuttaa kuitenkin tilanteen. Ukrainan kansa tulee olemaan ikuisesti katkera veljeskansalta selkään saamastaan tikarin iskusta. Moni puolueettoman Suomen tai Ruotsin kansalainen turvautuu nyt hädissään Natoon. Ja vaikea heitä on siitä moittiakaan. Jos Krimin tai Itä-Ukrainan venäläiset pelkäävät Ukrainan mullistusta, oikea tapa olisi tuoda paikalle YK:n poliisia rauhanturvajoukkoja, ei kasakoita ruoskineen kaikkineen. Nikolai II kokeili sitä keinoa aikanaan Helsingin senaatin torilla ja menetti koko Suomen. Nostakaa katseenne pienestä Krimistä ja nähkää, mitä vahinkoa ja tuhoa sen anastaminen aiheuttaisikaan Venäjän arvovallalle. Euroopan unionin ja Venäjän tulee voida puhua keskenään. Siihen ei tarvita välittäjäksi mitään Natoa. Ukraina voisi parhaimmillaan toimia tulevaisuudessa koko Euraasiaa yhdistävänä rauhan siltana, eikä erottavana kuiluna välillämme. Päättäjät vaan puhuvat aivan liian usein toistensa ohi ja yli. Koska emme tunne itseämme tarpeeksi syvällisesti, ei meillä ole myöskään rohkeutta voittaa pelkoamme toisiamme kohtaan. Venäjän ja muun Euroopan välille tulee rakentaa uusi keskusteluyhteys. Tarvitsemme idän tuntemusta ja osaamista lännessä ja päinvastoin. Me olemme veriveljiä keskenämme, emme vihollisia. Kansat pohjoiselta jäämereltä, etelän välimerelle ja lännen Atlantilta, idän Uralin vuoristoon toivovat ja rukoilevat nyt rauhaa. Me kaikki odotamme ja tervehdimme ilolla sovitteluratkaisuja kiistassa ja tahdomme sanoa hyvästit väkivallalle. Vielä ei ole liian myöhäistä. Mitro Repo, Strasbourg.